Lämpimästi tervetuloa tänne 7 sanaa Sibeliuksesta haastattelusarjan ensimmäiseen tilaisuuteen. Tänäänhän meillä on haastateltavana Tampere Filharmonian tuuban soittaja Harri Miettunen. Haastattelee Maija Leino. Ideana haastattelusarjassa on, että kukin haastateltava on valinnut Sibeliuksesta 7 sanaa, jotka omasta mielestä jotenkin tavalla tai toisella Sibeliukseen liittyvät. Ja näitä tässä nyt sitten käydään läpi. Harrilla ensimmäisenä sanana on viin. Miksi viin? No, Sibelius opiskeli Viinissä. Ja sanotaan, että hänen orkesterisointi-ihanteensa tulee viiniläisestä orkesterista. Ja miten tämä Sibeliuksen musiikissa sun mielestä kuuluu? No, viiniläisen orkesterin soundihan on hyvin persoonallinen ja siellä on tietysti myöskin näitä alkuperäissoittimia, mutta ehkä siinä on enemmän se viiniläinen tunnelma siinä musiikissa. Sibelius ilman muuta oli sisällä siinä viiniläisen orkesterin soittotyylissä. Se on ilman muuta selvää. No sitten Euroopan suurkaupunkien vastakohtana sinulla on koti Suomi ja Ainolan rauha. Näistä puhuit, pohdit näitä ja päädyit Kalevalaan. Miksi Kalevala? No, Sibelius ilman muuta tunsi suomalaisen kansanperinteen ja kansanmusiikin hän oli tutkinut sitä hänen musiikissaan. Hän ei käyttänyt suoranaisia kansanmusiikin lainoja, mutta hän otti sieltä tämän tunnelman ja ehkä myös tämmöisen, tai ilman muuta otti tämän muunteluperiaatteen. Miten Sibelius löysi Kalevalan? Sibeliushan tiedetään, että hän haastatteli tai kuunteli Larin Parasketta. Tämä lienee ihan käänteen tekevä kohta hänen sävellystuotannossaan. Silloin sanotaan, olen kuullut sanottavaa, että siitä alkoi suomalainen musiikki. Ja miten se sitten kuuluu noin konkreettisesti? No, nimenomaan tämä tunnelma tässä musiikissa, että nämä lainojahan siellä ei suoranaisesti ole, mutta tämä muunteluperiaate. Hän tutki, miten Larin Paresken lauloi ja hän tiesi, hän kirjoitti ja se on luettavissa, että hänen koeluennostaan, että koe luennosta vuonna 1896 hän haki Helsingin yliopiston musiikin opettajan paikkaa ja siihen hän piti luennon ja siellä hän kuvaili, kuinka runonlaulaja laulaa näitä säkeitään ja kuinka hän muuntelee niitä. No sitten, kolmantena sanana on jotain ihan muuta. Täällä on säveltäjänimi Wagner. Miksi Wagner? Tänä kesänä tuli televisiosta New Yorkista esitettynä Wagnerin Ring-opera, tai siis Nerjan-operan sarja. Ja tietysti näitä olemme soittaneet Wagnerin oopperaita Tampereellakin, mutta ei koskaan tietenkään Ringiä. Näitä tunnetuimpia kappaleita Ringistä on kyllä soitettu, mutta kun sitten kuulee kokonaisuudessaan tämän sarjan, niin huomaa, että kuinka Wagner käyttää näitä johtoaiheitaan. Ja siitä sitten myöskin huomaa, että Sibelius on Wagnerinsa kuunnellut ja oppinut jotakin näiden johtoaiheiden käytöstä. Ja mitä Wagnerilla
se johtoaihe tarkoittaa? No, Wagnerillahan johtoaihe on hyvin tarkka, että hän osoittaa jonkun tietyn henkilön tai tapahtuman tai asian. Esimerkiksi kun sieltä kuuluu pom piim pom pom piim pariim pom piim, se on aina tietty asia. Näitä johtoaiheita on hyvin, hyvin monia. Ne voivat olla esimerkiksi joku henkilön. Henkilö tai miekka tai reininkulta tai mikä nyt siellä milloinkin on puheen alla. No miten Sibeliuksella? No Sibeliuksella on tuotannossa yksi asia, mikä on tavallaan verrannollinen tämmöiseen Wagnerin johtoaiheeseen. Se kulkee siellä mukana ainakin 1890 alkaen ja ihan Tapiolaan asti, että se johtoaihe ei Sibeliuksella ole semmoinen, että ihminen ajattelee, että ahaa, nyt se on se johtoaihe siellä. Sitä ei, Sibelius ei käytä sitä sillä tavalla, vaan enemmänkin elementin, mikä sitoo näitä kappaleita toisiinsa. Ja se kulkee siellä tuotannossa mukana. Sinä olet tämän tutkinut ja mielestäsi sinä kuulet näin. Ja siksipä valitsit neljänneksi sanaksi pitkäjänteisyyden. Niin, jos ajatellaan, että yksi ensimmäisestä dokumentoidusta tapahtumista, kun hän tämän johtoaiheensa otti käyttöön, oli 1890 ja sitten vielä Tapiolassa, mikä oli 1926 vai 7, niin onhan se yli 36 vuotta samaa asiaa, niin onhan siinä aikamoinen pitkäjänteisyys, että käyttää samaa lähtöasiaa koko ajan. Ja sä löydät sen lähtöasian sellaisena niin kuin nimikirjoituksena, sormenjälkenä, jokin pieni DNA, mikä yhdistää nämä kaikki. Niin, DNA on tietysti aika hyvä sana, koska siis jos piirtää tämmöisen koukeron, mikä on niin kuin DNA-merkki, niin se musiikissakin voidaan kuvata tätä tämmöistä pientä sävelkulkua vähän samanlaisella kuviolla. Niin kuin jossakin sitä sanotaan sanalla krupetto, se on tämmöinen korukuvio jossakin kohti musiikissa, mutta Sibeliuksella nämä samat sävelet on todellakin sitten niin kuin ihan, vaikka se on maailman musiikissa yksi yleisimpiä sävelkulkuja, niin Sibelius on tehnyt siitä semmoisen oman mottonsa. Sä puhut nyt nimenomaan mistä sävelkulusta, jokin esimerkki? No, jos esimerkiksi Finlandia-hymnin 4 ensimmäistä säveltä olisi ehkä kaikista tutuin esimerkki, jonka kaikki voi muistella. Joo, do, do, di. No, se on tietysti niin yleismaailmallinen sävelkulku, mutta sitten kun alkaa tutkia tätä kappaletta, niin yllättäen sieltä löytyy sitten piilotettuna tätä samaa sävelkulkua, niin että voi todeta, että kun kappale on parsittu kasaan samasta aiheesta. Eli no, jos nyt annan esimerkin, käyrät arvet soittaa jam pam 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 pim pam pam pim pam padam, se on sama asia, nämä ensimmäiset sävelet tihennettynä kuin tämä hymniosa. Tämähän on tietysti säveltäjille mitä tavallisin sävellystapa. Otetaan sävelryhmä, otetaan se hitaammin tai sitten nopeammin tai oikein matalalta tai korkealta, niin voidaan tällä tavalla muunnella asioita. Ja kääntää ylös alaisin tai kaikin peilikuva. Niin se on niin ihan perustapa muunnella materiaalia, mutta sitten Sibelius osaa tehdä sen myöskin niin, että sitä ei sitten edes huomaa. No,
sulla oli viidentenä ja kuudentena sanana, nämä tulevat nyt tässä yhtä aikaa, koska ne ovat vastakohta pari, tiedostettu ja tiedostamaton. Liittynevät tähän samaan. Joo, jos aloitetaan sitten tätä ydinaihetta penkomaan, niin sitten ihmiset tulee kysymään, että jos kerran Sibelius käytti samaa aihetta koko tuotantonsa, niin oliko se sitten tiedostamatonta vai tiedostettua? No, Finlandiastahan itse sanoi, että kappale oli silkkaa inspiraatiota. Ja sitten on myöskin Adolf Paulon kirjoittanut ylös, kuinka pianokvintetto syntyi. Sä halusit tämän sitaatin tähän mukaan. Adolf Paul, kirjailija, Sibeliuksen ystävä, kuvasi siis vuonna 1890 sitä sävellysprosessia, kun nämä pianokvintetton alkuideat Sibeliuksella alkoivat syntyä. Hän kuvasi sitä näin. Hän alkoi preludioida hiljaa, uneksivasti etsien. Vähitellen epämääräiset tunnelmat rupesivat hahmottumaan ytimekkään musiikillisen ajatuksen vaiheille. Se otti johdon, kaikki kehittyi elimellisesti. Sibelius innoittui innoittumistaan, sävelvyöryt hyökyivät ylitseni yhä valtavampina. Vanha piano kirjaimellisesti tärisi. Koskaan en ole kuullut hänen fantisoivan niin kauniisti. Näin minä sain kuulla hänen klaverikvintettonsa, sen alkiomuodon. Niin, se on aika hauskaa, että tämmöinen on tullut saatu dokumentoitua. Siinä, jos haluatte mennä kuuntelemaan, minkälainen on Sibeliuksen pianokvintetto, niin siinä just alussa on tämä ydinaihe, mitä sitten, millä Sibelius aloittaa ensimmäisen sinfonian, lopettaa seitsemännen ja kaikki siltä väliltä. Että siinähän se oli tietenkin todennäköisesti hyvinkin tiedostamatonta, mutta siinä vaiheessa, kun hän sitten sävelti esimerkiksi neljättä sinfoniaa, niin olisi aika ihmeellistä ollut, jos ei olisi huomannut, että oho, täälläpä taas alkaa syntyä tämmöistä tekstiä, ja kuinkahan tämä kellopelikin nyt sitten soittaa täällä finaalissa tätä. Kellopelihan soittaa finaalissa pelkästään pom pom pim pom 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 pim. Ihan pelkästään näitä ydinaiheen säveliä, että vaikea olisi kuvitella, että se olisi ollut sitten täysin enää pelkkää inspiraatiota siinä vaiheessa. No sitten me, kun tätä haastattelua valmisteltiin, niin pohdittiin myös tätä, että sehän on mielenkiintoinen kysymys ylipäätään tietenkin säveltäjän työssä, että mikä on tiedostettua ja mikä tiedostamatonta, ja puhuttiin sitten sinun roolistasi muusikkona, että mikä siinä on tiedostettua ja mikä tiedostamatonta, että kun välität tunnetilaa jollekin. Kappale on melankolinen esimerkiksi. Niin, tämmöistä tietenkin näyttelijät ja muut on sanoneet, että ihan tietoisesti näyttelijän tai muusikon pitää niin kuin se homma pitää sillä tavalla hanskassa, että ettei niin kuin se näyttelijä siellä lavalla itke ja yleisö on vaivaantunut, vaan se olisi päinvastoin, että se yleisö itkee ja näyttelijä häpeämättömästi sitten tekee sitä työtään, että sillä tavalla tietoista toimintaahan se on. No, seitsemännen salin sanan sitten minä valitsin. Sinulla oli kuusi ja sitten mä välttämättä halusin tämän seitsemännen. Ja tämä on nyt niin yllätyksellinen kuin tuuba. Ja nyt kysyisinkin sinulta sitten, että millaista on soittaa Sibeliusta tuuballa? Niin, siis mullahan olisi ollut vain yksi sana seitsemän kertaa. Se olisi ollut tämä motiivi, kun mulla ei niin kuin oikeastaan muuta Sibeliuksesta näinä aikoina tulee mieleen. Minusta se on niin hirveän mielenkiintoista, kun aina kun kappaleeseen tutustuu, niin se huomaa, että kuinka se motiivi sieltä hyppää esille.
Mutta jos nyt pitää puhua tämmöistä vähäpätöistä asioista kuin tuuban soitosta tämän Sibeliuksen yhteydessä, niin siis tietysti tuuban soittajallahan ei oikeastaan Sibeliuksen teoksissa ole hirveän merkittävää osaa. Sibelius ei erityisemmin ymmärtänyt, mitä tuupalla olisi pitänyt tehdä. Hän ei pitänyt, loppujen lopuksi hän sanoi, että hän ei pidä soittimesta. Hän ei enää kuule sitä mielessään. Tai sitten sanoi jopa näin, että Sibelius, siis tuuba on orkesterissa niin kuin lihava herra ruokapöydässä, että se kahmii siitä kaikkien eväät. Tätä mieltä hän oli niin kuin mun tästä rakkaasta soittimistani. Eikä tykännyt soittajistakaan. Eikä pitänyt soittajistakaan, että siis tuuban soiton tasohan on ilmeisesti tai varmasti ollut aika vaatimaton siihen aikaan Suomessa. Että tuuban soittajia on täytynyt olla olemassa maailmassa tosi hyviäkin, koska esimerkiksi Wagner tämän Ring-oopperansa tai neljä operaa ja kaikki muutkin operat sävelsi, että siinä on täytynyt olla hyviä soittajia, mutta käytännössä siis olla tuuban soittaja ja soittaa orkesterissa, niin se tarkoittaa sitä, että tulee erittäin usein eteen se tilanne, että pitää miettiä, että missä maassa tämä on sävelletty, minkälaiselle orkesterille, koska soittimet on eri maissa, eri kulttuureissa ollut niin erilaisia. Että se, mitä on Ranskassa sävelletty tuuballe, niin on tarkoittanut ihan eri asiaa kuin mitä sitten vaikkapa Venäjällä Sostakovits. Silloin tuuban soittaja joutuu todella tekemään pientä tutkimusta, että mikä oli nyt se oikea soitin. Ja Sibeliuksen kanssa on käynyt varmasti niin, että kun hän opiskeli Berliinissä ja Viinissä, niin siellä hän, ja varsinkin Viinissä, kuuli sitten sen ajan huippuorkesteria ja sen tyylisiä soittajia. Ja niillä oli, päättelen näistä Sibeliuksen tuuban stemmoista, että on ollut täysin erilaiset soittimet käytössä kuin mitä meillä siihen aikaan. Sen voi päätellä siitä, että ne, siis, ne on samantyylisiä mitä Wagnerin alkupään operoissa. Että puhutaan täysin erilaista soittimista. Koska tuuba keksittiin? Muistaakseni se patentoitiin 1835 vai? Annika, oliko se niin? 13.9. Joo. Että se on orkesterin nuorin soitin lukuun ottamatta lyömäsoittimia, että ja sen, tänä aikana se on kokenut valtavan kehityksen niin kuin soittimissa ja soittajissa. No, miltä tuntuu soittaa Sibeliusta Tampere Filharmonian kanssa? Onhan se todella hienoa, että orkesteri soittaa nykyisellään niin hienosti ja innostuneesti ja kappaleista löytyy joka kerran kaikenlaista uutta, että se ei ole koskaan tylsää. Se on aina vaan sieltä löytyy jotakin. Ja jos ajatellaan, että tämä partituuri on niin kuin keittokirja, että siellä on lueteltu nämä valmistusaineet ja vähän niitä valmistustapojakin, ja sitten sieltä voi bongata aina jonkun tämmöisen yhden osasen ja vaikka tämmöisen ydinmotiivin. Mutta kuitenkin, että se rupeaa elämään tämä teos, niin siihen tarvitaan tämä osaava keittiöhenkilökunta, mikä sitten laittaa tämän keitoksen kuntoon. Että ilman sitähän se ei, mikään teoshan ei voi toimia. Että sehän on nykyään hienoa Tampereella, että tämä keittiöhenkilökunta on niin hienoa. Otetaan tähän loppuun vielä. Kysyin sinulta aikaisemmin tämä samaa ja sanoit, että Sibeliushan ei ketään jätä kylmäksi.
Ja sitten kuitenkin kerroit, että itsellesi oli ollut toisenlaisia kokemuksiakin aikaisemmin 90-luvun alussa. Ei nyt kylmäksi jättämistä, mutta ehkä... Niin se liittyy siihen, että mitenkä niin kuin voi tavallaan kappale olla avautunut, tai sitten se ei, jos se ei ole avautunut, niin mitenkä siihen voi reagoida. Juttelin tänään konserttimestari Dennis Kimmin kanssa ja kysyin, että mitä hän pitää Sibeliuksesta. Ja hän sanoi, että Sibeliusta on hieno soittaa Suomessa, mutta tuolla muualla se ei oikein aina välttämättä herätä suurta innostusta. Ollaan vähän ihmeissään, että mikähän kappale tämä on ja mitä tällä on tarkoitettu. Mä oon sitä mieltä siitä, että se johtuu siitä, että tämä Sibeliuksen musiikin perusta on tässä vanhassa suomalaisessa kansanmusiikissa, joka on siis on kansanmusiikkia, mutta se on niin paljon vanhempaa kuin esimerkiksi tämä saksalainen traditio, mihinkä saksalainen musiikki perustuu. Ja tämä keski-eurooppalainen traditio, se on, niilläkin on ollut tämä muinainen kansanmusiikki aikoinaan, mutta se on kadonnut. Meikäläisillä se on säilynyt tuolla Karjalassa vielä 200 vuotta sitten. Sitä oli 100 vuotta, sitä ehkä vielä oli olemassa siellä. Tästä saatiin kerätä ja Sibelius kun tutki sitä ja sai tämän ikivanhan juuren, niin kun leipäkin tehdään juureen, niin Sibelius sai tämmöisen juuren sieltä, mihin sitten pystyi perustamaan tämän. Se on niin vanha se juuri, että nämä, jotka ymmärtää saksalaista tradition musiikkia, ne ei pysty ymmärtämään sitä noin vain. Esa-Pekka Salonen on sanonut, että Sibeliuksen musiikilla on kasvin muoto, kun taas tuollaisella saksalaisella musiikilla on talon muoto. Että ehkä se vähän kuvaa sitä. Mutta tähän alkuperäiseen kysymykseen, että olin 94 vuonna radioorkesterin mukana Kanarian saarilla, kun he muun muassa soitti Sibeliuksen nelosen. Mä olin sitä kuuntelemassa sitten, kun mulla ei siinä soittamista ja häpeisin suunnattomasti. Kuinka voidaan näin hirveätä kappaletta viedä ulkomaille asti. Että olin posket punaisena, häpeisin ja hikoilin siellä ja toivoin, että kappale loppuu äkkiä. Eihän se sen nopeammin loppunut, mutta kärsin häpeitä vielä pitkään. Mutta sen jälkeen, kun itse keksin, että miten tämä musiikki on rakennettu, niin tämä neljännen sinfonian logiikka, kun se on avautunut, se on, voin sanoa, että se on maailman hienointa musiikkia mun mielestä. Se on niin looginen. Siinä tämä ydinaihe on hajotettu kubistiseksi siinä alussa. Se on sen sijaan, että Sibelius säveltäisi do do di di do do di di, maailman yksinkertaisin sävelkulku sinään astuu tämmöiseen kubistiseen ympäristöön ja hajoittaa tämän ydinaiheensa do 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 di. Siinä katselee itseänsä vähän niin kuin vääristyneestä peilistä ja sitten kun ymmärtämättä tämän logiikan, niin ei voi olla hienompaa kappaletta olemassa. Ja finaalissa tietysti kellopeli sitten kuittaa soittamalla pelkästään tätä ydinaihetta. Se on vähän niin kuin tämä seitsemän veljeksen lukkari luettelisi A, B, C. Ymmärrättekö te? Siinä Sibelius luettelee näitä säveliä ja monikaan ei ole vielä ymmärtänyt, että ehkä sekin vielä se hetki koittaa. Kakkossinfoniaa kirjoittaisi Sibelius tykkäsi kuitenkin tuubisteista sen verran, että sinä soitat nyt ylihuomenna. Miltä tuntuu soittaa Sibeliuksen toista sinfoniaa torstaina? Niin, edelleen se on aina yhtä hienoa, kun sieltä löytää uusia elementtejä ja kun orkesteri on niin hyvä. Sielläkin muuten alun jälkeen ei monta ääntä tarvitse tulla, kun jam, padadada. Siellä se sitten alkaa pilkistää ja
Siellä se on kudoksessa koko ajan. Kuten myös äsken soitetussa kappaleessa. Niin on sattumalta sielläkin sitten. Että kyllä se on niin innostava aarreaitta tuo Sibeliuksenkin musiikki, niin kuin musiikki yleensä, että sehän ei ole vaan kasa säveliä, vaan aina hieno säveltäjä on tarinansa sitten kokoon laittanut ja niissä niin valtavasti merkityksiä on näissä sävellyksissä yleensäkin, että se on hienoa soittaa orkesterissa hienoa musiikkia. Ei aina ole yleisölle tietysti. Kiitos paljon Harri Miettunen. Nyt on sitten yleisön vuoro, mikäli teillä on Harrille kysymyksiä, niin niitä saa nyt esittää ja on suotavaa esittää.